Nyt alkaa niin kuin tarkenemaan suurin piirtein. No, ei pidä valittaa. Sitten kun talvella on pakkasta, niin sitten palellaan. Liian kylmä. Juu. Tämmöisistä systeemeistä ajattelin valmistaa hellepäivän ruokavinkin. Pulled pork. Erittäin muro ja marinoitu porsaan paisti. Slow cooked. Siinä on sitten tikku perunoita. Kyllä. Minuuttia 180. Joo. Siinähän se on, hellepäivän ruokavinkki, pulled pork ja tikkuperunat. Vähän tuorekurkkua ja jalmareita. Tuovillinen oikein viliposta kraanavettä. Minkäs makusta se on tämmöinen pulled pork? Ai että. Taivaallista. Siis niin, niin muroja, että tämähän sulaa suussa. 6/5. Joo. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Oikein mukavaa torstain jatkoa. Heipä hei.